Jaska tässä, morjesta. Ja tällä kertaa Jaskan kaljat tastingissa on spesiaalijakso ja käymme läpi pääsiäisoluita. Pääsiäinenhän on itse asiassa niin oluiden kannalta melko köyhänpuoleinen juhla. Ensinnäkin erittäin lyhyt juhla, jolloin pääsiäisoluiden valmistaminen niin ei välttämättä ole mikään kaikkein järkevin asia, koska pääsiäistä juhlitaan niin lyhyen ajan. Ja sitten jos sulla on ollut, minkä nimessä on pääsiäinen, niin todennäköisesti se jossain vaiheessa sitten myydään alennuskorista eteenpäin, ellei se ole hemmetin hyvä. Tällä kertaa me maistellaan 4 erilaista pääsiäisolutta. Ja kävin ihan tuossa kaupasta hakemassa, ihan maitokaupasta, niin 3 olutta ja sitten Alkosta löytyi 1 olut. Alkon pääsiäisolut valikoimassa taisi olla joku 3, jopa 4 olutta, että se on ihan hurja se onkin tää pääsiäinen. Tämän tastingin aiheena on siis pääsiäinen, joten maistellaan 4 olutta. Meillä on tässä Pyynikin Brewing Companyn Mietaa mämmiolut. Sitten on Fiskarsin Panimon Poske Saison. En tiedä lausunko miten väärin. Brykkeri Helsingin Noita Akka. Ja viimeisenä tää on se Alkon puteli, eli Vakka-Suomen Panimon Brygmester pääsiäisportteri. Ruvetaan sommiin. Nyt meillä on lasissa Pyynikin Brewing Companyn Mietaa mämmiolut. Ja tämä kyseinen oluthan on 4,2% tumma lager. Ja netistä luin, että tämän maustamisessa on käytetty 10 mämmiä. Jännä homma on se, että itse purkissa ei tätä asiaa kerrota, mutta luotetaan internettiin. Eihän sillä nyt kukaan kuitenkaan valehtele yhtään. Tuoksu on prosentteihin nähden yllättävän runsas ja hyvin paahteinen. Semmoista kuivakkaa paahteisuutta ja pikkusen ehkä nokinenkin jopa. Alkuun hyvin semmoinen kuokea. Kuokea maku. Ja kuivakon paahteinen. Mämmiä en kyllä löydä. Mut kuitenkin ihan maistuva tumma lager. Ei valittamista kuitenkin. Ja sitten olisi vuorossa Fiskarsin Panimon Poske Saison. Eli tämä kyseinen olut on 5,4% kirsikalla maustettu maalaisolut, joka on kypsytty tammitynnyrissä. Lähdetään kokeilemaan. Kevyttä happamuutta ja semmoinen pieni marjaisuus. Se kirsikka on hyvin vahva elementti tässä oluessa. Hiivaisuutta. Hyvä tasapaino tässä oluessa. Sitä kirsikkaa tammitynnyri tuo mukanaan hyvän ulottuvuuden siihen ja pieni happamuus.
kokonaisuus hyvin lempeä. Asteen verran kuivahko tuo loppuliuku. Sanotaanko, että Fiskarsin panimo on onnistunut tekemään erittäin maukkaan oluen. Lasissa tällä hetkellä on Brückeri Helsingin Noita-akka. Ja tää on Belgian Pale Ale. 5-prosenttinen. Ja hirveän paljon tästä ei ole muuta tietoa, mutta mepä ei sillä tehdä yhtään mitään, vaan me ruvetaan maistelemaan tätä olutta. Makean sokerinen tuoksu, jossa on hedelmäisyyttä. Semmoista appelsin tapasta sitrushedelmää. Hiiva tulee esille. Maku on hyvin erikoinen. Se lähtee hyvin semmoinen monivivahteisesti etenemään ja siinä on pikkusen paahteisuutta, vähän tammisuutta, tummaa hedelmäisyyttä, sokerista makeutta, mausteisuutta. Hyvin paljon erilaisia elementtejä. Mutta kuitenkin ne on aika hyvin saatu nidottuun yhdeksi olueksi. Ei ole mikään semmoinen sekametilisoppa. Se mikä tässä pikkusen itselle tökkii, niin on runko. Tää on vähän liian kevyt. Tää vaatisi ehkä pikkusen, ehkä semmoisen joku 5,4-prosenttinen. Siinä alkaisi ehkä runko olla jo vähän enemmän. Ja muuten oikein kelpo semmoinen mausteinen olut. Vähän runkoa ylöspäin, niin ollaan kohteessa. Sitten meillä on lasissa tämän setin ainut alkon valikoimassa oleva olut, koska tämähän on 7,5% ja sehän on ihan perkeleen vaarallinen juoma, koska se on niin vahva. Vakka-Suomen panimo, Brückmeister, pääsiäisportteri. Tämä on sitten balttityylien portteri, koska se on pohjahiivalla päräytetty ja maustettu suklaalla. Suklaata, suklaa-aromia. Ja se suklaa hyökkää välittömästi sieraimiin. Tosi imelä tuoksu. Paahteisuus vain hieman siellä taustalla. Tämä on makea. Tämä on erittäin suklas. Suklaavoittoinen. Ei, tämä ei ole edelleenkään meikäläisiä. Me olemme muutama vuosi sitten tämän blogissa arvioinut. Ei vaan ilman suklaata. Se suklaa tässäkin, se on hyvin keinotekoisen oloinen ja ei vaan toimi. Ei. Se olisi sitten pikaisen yhteenvedon paikka, eli tuolla on käyty 4 pääsiäisolutta läpi. 3 maitokaupasta, 1 alkosta. Ja sanotaanko, että
hyvin erilaisia oluita. Ja kyllä niissä oli sitä pääsiäistäkin siellä seassa. Ja jos lähdetään purkamaan sille, niin tämä Vakka-Suomen Panimon pääsiäisportteri ei ollut meikäläisen juoma. Sitten meillä on tässä kolme olutta. Kaikki on maitokauppalaisia, eli Alkon puteli tipahti heti jatkosta. Sitten tämä Brykkeri Helsingin Noitaakka. Tämä oli erittäin hyvä ollut, runkoja ja pikkusen liian alhaiseksi. Ja paremmalla rungolla niin olisi loistava ollut. Se olisi kahden kauppa. Tämä on semmoinen tietynlainen kaksoisvoitto. Eli pääsiäisoluena kaikkein paras oli Fiskarsin Panimon. Tämä Poskee sai Soon, vai miten se sanotaan. Ja sitten itse asiassa koko tämän setin paras olut, ihan pelkkänä oluena, oli Pyynikin tämä Mietaa Mämmiolut. Erittäin hyvä tummalaager ja näihinkin alhaisiin prosentteihin näihin, niin nätti runkoinen olut. Tää oli paras olut ja paras pääsiäisolut oli Fiskarsin Panimon olut. Tässä ei niinkään, ei siellä mitään pääsiäispupuja ollut seassa, vaan se oli vaan sopiva mausteinen, kaikki asiat kohillaan. Tää on sellainen olut, mitä jo pääsiäisenä mielelläni juon. Tää on sellainen olut, mitä voisi juoda ihan muulloinkin. Eli tämmönen niinku tuplavoitto. Ja tässä on itse asiassa tää Jasken Kaljat Tastingin pääsiäisspesiaali ja lisää videoita tulossa lähiaikoina, joten